No niin, olemme Kangasalan lukiolla ja Tarja Patama, matematiikan ja kemian opettaja. Teillä oli mielenkiintoinen iPad-hanke tässä. Voitko hieman kertoa, mistä ajatus hankkeeseen lähti? Meidän kunnan TVT-ryhmä on ollut aktiivinen ja on seurannut aikaansa ja ottaa käyttöön ja testaukseen tämmöisiä erilaisia laitteita. Ja noin pari vuotta sitten syksyllä niin heillä oli näitä tablettilaitteita sitten testauksessa ja ennen joulua siellä sitten päätettiin jakaa kaikkien kunnan koulujen opettajille, halukkaille TVT-opettajille näitä laitteita käyttöön, että hankittiin semmoinen paketti niitä. Ja sitten lukiollakin tuli pari laitetta kokeiluun ja siinä sitten sen kevätlukukauden sitä sitten meillä oli kokeilussa ja siinä yhdessä opettajakokouksessa siitä sitten keskusteltiin ja esiteltiin sitä laitteena, että minkälaisia mahdollisuuksia sillä olisi sitten opetuksessa sitten ja vaan pohdittiin siinä, että ehkä tämmöinen laite on ehkä se tulevaisuuden oppimisväline. No niin. Eikä sitten sitä kautta sitten keväällä sitten ihan toukokuussa, kun on se hakemuksen aika, niin tämä TVT-ryhmä ja sitten meidän koulun rehtori niin tekevät tämmöisen hakemuksen yhdessä Valkeakosken Tietotien lukion rehtorin kanssa. No, varmastikin tietotekniikan opetuskäytön lisääminen, eli että se tulisi semmoista luonnolliseksi osaksi opettamista ja oppimista. Ja sitten oppilaiden osalta tällainen, että enemmänkin sitä semmoisesta, että suorittaa vain kursseja, niin siihen, että opittaisiin niitä asioita sen ehkä vähän enemmän semmoisen tekemisen kautta. Ja sitten itse tuotetaan, itse etsitään materiaalia. Myöskin sitten siinä oli tämmöisiä tavoitteita, että yhteistyötä lisätään naapurikuntien kanssa ja sitten kansainvälisiä yhteyksiä sitten vielä luotaisiin sitten tai edistettäisiin. Niissä käytettäisiin myöskin näitä iPadejakin sitten. No, hakuprosessi varmaan meni ihan hyvin, että aika nopealla aikataululla se hakemus tehtiin ja meillä oli toinenkin hanke, mihin haettiin rahoitusta. Se ei mennyt läpi, mutta silloin oli sitten nämä tablettilaitteet sellaisia, että niille myönnettiin sitten helposti rahoitusta. Tässä ympäristökunnissa myöskin monet kunnat saivat rahoitusta tähän. No, me muutettiin silloin syksyllä uuteen kouluun ja tänne ei ollut langatonta verkkoa vielä rakennettu ja siinä sitten koko syksy odoteltiin, että sitten tämä verkon rakentaja tekisi sen, että ehtisi tulla tekemään. Ja siinä meni koko syksy sitten odotellessa vuoden vaihteessa vasta sitten, kun hanketta oli jo puoli vuotta mennyt, niin sitten vasta sitten rakensi tämän verkon, joka toimi kyllä ihan ok, mutta sitten nämä iPadeissa hyödyllisiksi nähdyt peilaaminen ja sitten tulostaminen, niin niitä ei vieläkään sitten toimi, että sitten tietoturvasyistä ne ei toimi meillä. Heti sitten kun laitetoimittaja selvisi, että laitetoimittajakin, siinä oli tämmöinen kilpailutus laitetoimittajasta, kuka toimittaisi ne laitteet meille, ja se selvisi sitten vuodenvaihteessa, kun hanke oli puoli vuotta oli niin kuin meillä ollut, ja sitten siinä meni semmoinen pari kuukautta ennen kuin sitä laitteet saatiin tänne koululle. Käyttöönotto meni mukavasti, sopimukset oli oppilaille jaettu heti tammikuussa koteihin vietäväksi ja tiedotettu tästä asiasta. Ja sitten kun laitteet jaettiin, niin ne tehtiin ryhmänohjausryhmittäin tuolla tilassa, jossa sitten palautettiin kaikki sopimuspaperit ja maksukuitit. Ja sitten oppilaat saivat tämän laitteen ja siihen tarvittavat varusteet, iTunes-kortit ja sitten käyttöönotto-ohjeet. Koulutusta sitten laitteille oppilaille annettiin 3 tunnin käyttöönottokoulutus ammattilaisen taholta. No, vaikutti kovin, että se oli innostava ja mukava asia, että sitä odotettiin ja kysyttiin monen kertaan, että koska ne laitteet tulevat. Että samaten sitten kun laitteet jaettiin, niin se oli mieluinen, niitä innolla otettiin käyttöön. Ja ohjausta laitteiden käyttöönotossa ei niin kuin koulun puolelta tarvinnut ihan muutamalle oppilaalle antaa, että he osasivat sitten keskenään sitä tietoa jakaa ja ottaa niitä käyttöön.
No, opettajille olikin laitteet jo hankittu sitten edeltävänä kesänä. Että hankkeen rahoituksen saamisesta ja siihen mukaan pääsemistä ei ollut vielä tietoa, niin opettajilla oli mahdollisuus ottaa laite sitten jo heti keväällä kesäksi jo kokeiluun. Ja syksyn aikana opettajat sitten tutustuivat siihen laitteeseen ja heille järjestettiin koulutuksia. Se on koulutus muun muassa koko päivän ja sitten tämmöisiä pienempiä koulutuksia sitten. Ja opettajat vaihtelevasti, vähän sen mukaan mikä niin kuin, eli osa opettajista koki, että he pärjäävät ilman, heillä on hyviä oppimistuloksia ilman, että laitteita käytetään, ja osa taas sitten oli innolla ottamassa sitä käyttöön. No, tavoitteet oli aika kovatkin. Osa jotenkin tuntui, että on niin kuin jo hyvällä mallilla, ja tästä on tullut niin kuin lisää tämmöisiä tavoitteita. Eli niin semmoinen into on vasta herännyt oikeastaan tämän syksyn aikana. Että meillä on ollut rehtori on pitänyt kehityskeskusteluja ja siellä on opettajat tehneet tämän OPEKA-kyselyn uudestaan ja seurattu, miten vuoden aikana on oma kehitys edistynyt ja sitten nämä sähköiset työlyppäskokeet pistää sitten vauhtia vielä lisää tähän. Että vasta niin kuin semmoinen drive on nyt tässä syksyn aikana sitten tullut päälle. Että mun mielestä tämä kaiken kaikkiaan kun katsoo, niin meni aika mukavasti. Että tietenkin ennakointia, että niin kuin kaikkeen siihen suunnittelutyö etukäteen, että jos vaan on mahdollista, niin sellainen, että mitä miskin vaiheessa sitten tulee siinä projektissa vastaan, niin etukäteissuunnittelua. Ehkä tämä siinä. Ja myöskin silloin ennakoida sitä, että toimittajat eivät pysty toimittamaan siinä aikataulussa esimerkiksi näitä laitteita, kun on toive. Joo, kiitoksia.